vieläkin junissa Mikkeissä. Tälleen kivasti viikonloppuna. Kovasti haluis maalle. Että pärjää, aina pärjäämistä aina. Mut ilman, että tulisi näitä helvetin oloja ja ahdistuksia siitä, että rupesin ruokallaan kamaa. Mä oon nähnyt täällä niin paljon lukoja. En mä edes muistella, että täällä on tällaista. Kyllä siitä aina selvii, mut siis ei se hauskaa ole. Ja todellakin haluaisin päästä takas omaan sänkyyn, kattoo TikTokia ja miettii tulevaisuuden opintoja sun muuta. Mut saa nähdä kuin käy. Täällä ollaan. Parilta pyysin lainaa, mutta ei pysty ja ymmärrän sen erittäin täysin hyvin. En syyllistä ketään tästä mun tilanteestani. Mutta joo, jotähän tää mielenmaa